Tosta tuu hevonen. Okei, no niin. Onko tarpeeksi? I like cinnamon. Oliko se noin paha? Näytä sitten kieltä, kun oot valmis. Pitäisikö mun sittenkään tehdä toi? Sä voi niellä. Sun ilmeessä on kyllä. Niellä ohi. Ei se nyt noin pahaa voinut olla. Ihan hirveetä. Miltä se maistuu? Spermasta paskaa. Ainakin pääsis sen läpi. Se on ainakin Mythbuster. Niin kai. Niin. Oli se kyllä aika perseestä. No, mulla on vesilasi tossa, mutta en mä sitä oo. No seuraavaksi varmaan mä sitä. Ja käy. Ihan piu. Muistaisit avata suun, mä unohdin avata suun todistaakseni. Sit kun sä oot syönyt. Joo. Eihän tätä pysty niemään. Se on, että yrität nieleen sellaisen. No. Eihän tätä pysty niemään. Onko yhtään itketä? Ei. Mulla tuli kyyneleet silmiin. Mutta kun en mä pysty vaan nielemään tätä. No. Mä pystyn nielemään. Ei siitä tullut mitään. Pelle! No mä pystynyt nielemään. Mäkin sain. Se suu vaan meni sillä. Evo. Ei siitä tullut mitään, kun mä yritin niellä. Mä varsinkin sanottu Mythbuster. No Panu pystyi siihen, mutta siis mulla se suu meni niinku silleen ihan kuivaksi, en mä pystynyt nielemään yhtään. Oi vitsi, mulla tuli kyyneleet silmiin, kun se meni niinku joka paikkaan. Se niinku... Mä olin vaan sillä, mä en pystynyt nielemään yhtään, mun suu oli sillä. Niin oli, mutta sit kun sitä nähdään niinku tasoittelinen kielellä silleen, että noni, tuo on No mulla oli kyllä vähän se on enemmän. tämmösen klöntiä, nyt se klöntti on täällä mahassa jossain.